Nyt on huhtikuun 3. ja vihdoin saatiin lumi tänne myöskin Etelä-Suomeen. Sellaista tässä ajattelin, kun tästä tuli nämä YT-lain kevennykset, että kannattaa hyvät yritykset pohtia, millä tavalla näitä asioita nyt viestii näissä erityisolosuhteissa, ettei sitten tämän koronapätkän jälkeen tule pitkä talvi. Nimittäin niistä henkilöstö kannattaa pitää erityisen hyvää huolta tällaisessa tilanteessa. Viestintää ja myöskin ihan sivistynyttä ihmisten kohtelua kannattaa pitää mielessä. Nimittäin tässä hetkessä osoitettu empatia on sitten korkojen kanssa takaisin, kun tämä kaikki hulluus on ohitse.